Edustaja Niikko. Arvoisa rouva puhemies! Afganistan oli maailman toiseksi vaarallisin valtio heti Pohjois-Korean jälkeen jo ennen Talibanin valtaannousua kristityille. Ja nyt on kantautunut huolta siitä, että monet tunnetut kristityt ja seurakunnan johtajat ovat erityisessä hengenvaarassa Talibanin nousun jälkeen. Ja hallitus kun suunnittelee Afganistanista turvapaikanhakijoita Suomeen, jopa nostaa sitä kiintiötä, niin olisiko hyvä pohtia, että vastaanottaisimme näitä vainottuja kristittyjä hengenvaarassa olevia pastoreita ja tunnettuja nimiä. Nimittäin mehän tiedämme sen, että erityisesti nämä kristityksi kääntyneet entiset islamuskoiset henkilöt integroituvat Suomeen erinomaisesti ja kyllä pystyvät täällä Suomessa kantamaan sen vastuun yhteiskunnassa siinä kuin me kaikki muutkin. Ministeri Ohisalo.